Tervetuloa Vapriikkiin! Tammerkosken itäpuolen teollisuudella on pitkät perinteet, sillä kosken kuohuvaa voimaa hyödynsivät myllyt jo 1400-luvulla. Varsinaisen suurteollisuuden juuret ulottuvat kuitenkin vuoteen 1844. Silloin tälle paikalle rakennettiin masuuni, joka myöhemmin laajennettiin rautavalimoksi. Vuonna 1856 Gustav August Vasakärnä osti tehtaan ja alkoi laajentaa sitä. Pian Rautaruukin konepajalla valmistettiin monipuolisesti erilaisia metallituotteita, kuten patoja, pumppuja ja puutarhahuonekaluja. Samana vuonna Adolf Törngren perusti Ruukin viereen tehtaan, jossa valmistettiin pellavalankoja, kankaita ja damastiliinoja. 5 vuotta myöhemmin konepaja ja pellavatehdas yhdistettiin ja tehdas sai nimen Tampereen pellava- ja rautateollisuus, joka myöhemmin lyhennettiin Tampellaksi. Tehdasta laajennettiin monessa vaiheessa. Tämän rakennuksen vanhimmat osat, eli aulatilat, ovat peräisin 1890-luvulta. Nykyiset näyttelyhallien tilat toimivat koneistushalleina 1910- ja 20-luvuilla, jolloin Tampela rakennutti oman vesivoimalaitoksensa rakennuksen alle. Se on edelleen yksi Tammerkosken 4 käytöstä olevasta vesivoimalaitoksesta. Näyttelyhallien alla siis virtaa vesi, jonka voi nähdä rakennuksen päätyikkunoista tai ravintolavalssin terassilta. Tampelan konepajan aikoina tässä rakennuksessa valmistettiin muun muassa turbiineita, laivoja, höyryvetureita ja polkupyöriä. Tuotanto oli siis hyvin monipuolista ja muuttui tilanteiden mukana. Sotavuosina Tampelan tuotantoon kuului esimerkiksi lentokoneen osien ja aseiden valmistus. Nykyiset Vapriikin yleisölle avoimet tilat ovat kokeneet vain pieniä muutoksia aikojen saatossa. Ja tehtaan aikaisia elementtejä, kuten nostureita ja henkilönostimia, on pyritty säilyttämään jättämällä ne paikoilleen Vapriikin pääkäytävän kattoon. Ne ovat myös edelleen käytössä suurien museoesineiden siirtelyssä. Toisen kerroksen välikannella on säilytetty tehdasaikojen muistona konepajan sorvaustilan vanhaa palikkalattiaa. Tampelan pellavatehdas toimi viereisessä kiinteistössä, eli nykyisen oikeustalon tiloissa aina 70-luvun alkuun asti. Metalliteollisuus puolestaan päättyi Tampelan alueella pikkuhiljaa. 90-luvun alussa tehtaan toimintoja siirrettiin muualle, ennen kuin Tampela ajautui konkurssiin. Vuonna 1996 Tampelan konsernin viimeinen osa, kallioporakoneita valmistanut Tamrock, myytiin ja Tampelan pitkä historia päättyi. Samalla alkoi alueen muodonmuutos kulttuurin ja asumisen keskukseksi. Tampereen kaupunki osti vuonna 1995 tyhjiksi jääneet tehdastilat ja päätti ottaa ne uuteen käyttöön. Ensimmäinen marraskuuta vuonna 1996 näihin tiloihin avattiinkin jo museokeskus Vapriikki. Nimi juotuu ruotsin kielen sanasta fabrik, joka tarkoittaa tehdasta. Museo valmistui muotoonsa vuonna 2000, josta lähtien olemme olleet osa Tampereen teollista historiaa. Museokeskus Vapriikin pinta-ala on noin 13 000 neliömetriä, josta hieman yli puolet on näyttely- ja yleisötiloja. Näiden lisäksi museokeskuksessa sijaitsee erinäisiä tutkimus- ja toimistotiloja sekä Pirkanmaan maakuntamuseo, kuva-arkisto, käsikirjasto ja museon puutyöverstas. Museoravintola Valssi tarjoilee kävijöille herkulliset lounaat sekä monipuoliset kokoustilat ja museokauppa mielenkiintoiset matkamuistot ja lukuelämykset. Parhaiten Vapriikki tunnetaan kuitenkin näyttelytoiminnastaan. Vuosittain ohjelmistossa on yli 10 pysyvää ja vaihtuvaa näyttelyä. Pysyvissä näyttelyissä keskitymme Tampereen ympäristön historiaan, osaamiseen ja ilmiöihin, kun taas vaihtuvissa näyttelyissä esittäytyvät usein vieraat kansat ja kulttuurit. Näyttelyitä täydentävät lukuisat tapahtumat, luennot ja teemapäivät. Museokeskus Vapriikista löytyy varmasti näkemistä, tekemistä ja kokemista kaikille. Oikein antoisaa museokäyntiä toivottaa Vapriikin väki.